reilu 11 000 satapäinen Nokia-areenan yleisö jännittää. Nyt on rangaistus Sportille. Rangaistus Sportille. 2.13 on jäljellä vai loukkaamisesta 2 minuuttia. Onko se Tappara? Se on Tappara rangaistus hyökkäysalueella. Katson, että tuleeko se Sportille, mutta rangaistus tulee Tapparalle. Ja siitä tulee vielä käytörangaistuskin päälle Carter Camperille. Tässä vielä Camper ja vetää Scarlettin kentän pintaan. Ja nyt sitten seuraava rangaistus Tapparalle. Valtteri Kemiläinen puhuu itsensä jäähyaitioon. Nyt selkeästi päätuomari Aleksi Rantala ottaa kaikki pois, kaikki mahdollisuudet. Hän ei näitä palautteita kuuntele. Rickard Grönborg levittelee käsiään. Ja tulee herkullinen loppu tästä ottelusta ja varmasti keskusteltavaa riittää. Mutta tosiaan Kemiläinen mutisee itsensä rangaistujen penkille. Ja Sportin seuraava ylivoima. Camperille 2+2 minuuttia ja Kemiläiselle 2 minuuttia. Ja nyt sitten Tappara ylittää